lapset, nyt me ollaan perillä Ikaalisten kylpylässä. Meillä oli remontoitu VOV-huone, joka sijaitsee täällä Loft-rakennuksessa, mikä on 300 metrin päässä tuosta päärakennuksesta. Tätä ei välttämättä kaikki tiedä, mutta tämä Ikaalinen Spahan on siis kotimainen kylpylä, jolla on paikalliset omistajat, jotka on ostanut tän ja remontoinut ja pistänyt muutenkin paikat uusiksi vuonna 2021. Ja täällä musta tuntuukin, että aina on kaikkea uutta niin kuin nähtävää ja koettavaa. Ja täällä on myös melkein joka viikonloppu ihan huippuartisteja esiintymässä, että kannattaa tsekkailla noita menoehtojuttuja. Ja Benjamin, Maija, Vilkkumaa, Kääri ja Mohos, Viivi, Klamydia, Yölinen, Minna sanoo Aallon rytmiorkesteri. Niin ja sitten täällä on toi kesäehtoo, toi ihmeen kesäfestarikin. Porschen Poserka, mutta siellä on vaikka mitä. No niin, täällä on sitten Sasjallekin oma tällainen soppi. No ei kai. Onko kiva huone, pojat? On. No, eiköhän me kaikkia mahdota tuolla alakerrassa nukkua, mutta aika houkutteleva kyllä. Täällä voi päikkärit nukkua sitten. Mitä nämä on omassa rauhassa. Ihan sairaan kivaa olla täällä koko viikonloppu. Mikä on Mio parasta siellä kylpyläpuolella? Kaikki. Ja täältähän löytyi siis mikro- ja jääkaappi ja astianpesukone ja on astioita ja muutenkin kaikkia tommosia ruoantekovälineitä, keittolevy, leivänpaahdin, sitten oli vedenkeitin, kahvinkeitin, aterimi ja muitakin tarvikkeita. Ja täällä voisi tehdä vähän niin kuin pienelle perheelle vähän jotain ruokaakin. Sitten lähdettiinkin seuraavaksi kylpylän puolelle pulikoimaan. Me tykätään kyllä todella paljon tästä Ikaalinen Spa-kylpylästä. Tää on niin tunnelmallinen ja ihana ja lämmin. Ja sitten täällä oli tuommoista aurinkotuolit, minkä päällä oli lämpölampu. Kiva istua siinä lämpimässä, ottaa vaikka joku drinkki. Ihanan rauhallista vielä näin. Kello on 4 iltapäivällä, niin varmaan suurin osa vasta ottamassa huoneita vastaan. Niin tää oli just hyvä aika tulla lasten kanssa valtaamaan tää kylpylä. Tää on ihan superkiva, että täällä on höyrysauna ja tavallinen tuommoinen perhesauna, minkä voi mennä uikkarit päällä. Tää on myös ihanan tilava tää pikkulasten puoli ja paljon kaikkia leluja. Lasten kanssa vähän leikkimään. Täältä allasbaarista saa donitseja ja jätskiä, natsoja, pizzaslaisteja ja sitten on erilaisia juomia. Melkoiset överi donitsit. Tässä oli vielä natsot kaikilla höysteillä ja kanalla. Ja mammalle kuohari. Tää on niin ihana tää ulkoallas, kun tää on lämmitetty, niin vaikka täällä on tämmönen pikkupakkanen, niin tää on silti auki. Se oli kyllä joku pakkasraja, mutta ainakin nyt tää on auki. Niin ihanaa, kun tää niinku höyryää ja on kylmä, mutta tää vesi on lämmintä. Vähän sellainen dangerous täällä puhelimen. Nyt on hiukset kuivattu, uudet meikit nassukassa, kaikki kylpyläjutskat laitettu kuivamaan ja seuraavaksi mennään sitten dinnerille. Mentiin siihen yläkerran ravintolan La Ramplaan syömään ja siinähän on kaikenlaista vähän semmoista street food tyyppistä äiskauttilohta ja sitten oli burgereita ja noita pizzoja. Sitten mentiinkin vaan vatsat täynnä nukkumaan. No niin, nyt on seuraava aamu ja kävellään tonne aamiaiselle. Tässä on aina mukava tämmöinen pieni aamureipastelu, kun tuolta lofteilta on semmoinen 200 metriä tonne päärakennukselle. Nyt uusi päivä, touhua täynnä. Joo, tässä La Ramplassa oltiin siis eilen. Jäi tää miljöö kuvaamatta, oli niin paljon porukkaa, että ei viittinyt ottaa ihmisiä kuviin mukaan. Nyt mennään tonne aamiaiselle sitten. Se on tuolla alakerrassa. Ainakin sieltä on croissantti. Sasia lähti poikien kanssa nyt tuonne leikkipaikalle ja minä kun on tänne perheenjäteastia, niin vedän tässä näin nyt sitten vielä vohveleiden jämät sun muut. Ja ilman kommelluksia tästäkään ei selvitty, että 1 lasi meni pojilta rikki. Mä tykkään kyllä tosi paljon tästä Ikaalinen Span aamiaisesta. Ja nyt oli tuota kraavilohta ja kaikkia näitä marinoituja, niin kuin toi maartisokkan. Mä rakastan. Sitten oli juustoja ja
hedelmiä, jogurtteja, mehukeittoa ja toi vohvelikone on ihan best. Lapsethan rakastaa vohveleita. Aika hyvä eri laitelma, oli kaikkia gluteenitontakin. Sitten oli Karjalan piirakoita, munavoita, erilaisia leipiä ja croissantteja ja patonkia. Eri päin, mutta kuitenkin. Sitten oli Tuunaa oma puurosi, piste. Tää on ihan mieletön. Täällä on vaikka mitä ja todella hyvää puuroa. Sitten on herkkuja. Aina ihanaa, että on jälkkäreitä aamiaisella. Rakastan erilaisia muroja, smoothieta. Sitten näitä tää peruslihaosasto, paitsi että sitten on mustaa makkaraa. Se nyt ei ole niin perus. Kevätkääryleitä, sekin on hauska lisä tuossa aamiaisella. Ja tää kone, millä voi puristaa itse mehu. Sitten kahvit vielä mukaan ja lapsia katsomaan leikkipaikalle. Joo, vaikka te lukennolle tänään. Tää on kyllä aivan mieletön tää leikkipaikka. Todella tilava, monipuolinen, iso ja täällä on mikro, voi syöttää ihan pieniäkin lapsia. Ja tämän jälkeen mentiin sitten vielä uudestaan uimaan. Eräs hetki ja tietenkin piti ottaa tällaiset sukelittomat jätskit. Tässä oli tää ihana perhesauna, jossa on kivat tunnelmalliset valot. Kun oltiin uitu, niin jäätiin tähän poikien kanssa vähän pelailemaan. Ja täällähän on todella paljon siis näitä erilaisia pelejä, että on kyllä vähän kaiken ikäisille. Ja Ikaalinen spaassahan on paljon eri aktiviteetteja. Täällä on esimerkiksi noita monoja, suksia, lumikenkiä, on pingistä, vaikka mitä. Sitten pienempi poika vässähti ja piti nukkua päiväunet. Nyt on sitten siesta vedetty ja on uudestaan meikattu ja vähän laittauduttu. Ja nyt sitten lähdetään tonne keilaamaan ja sen jälkeen illalliselle. Me ollaan täällä nyt mun tähtilajin parissa, eli hohtokeilaamassa. niin, tai onko tää nyt ei kai tää jotakin on tuolla ainakin tosi hohtavaa täällä on. Niin ihan siis huono homma on. Mutta kivaa tää on. Sassiahan sai joka aadon, että tässä ei saanut kaatua, mutta aiemmin sai. Näyttää siltä nyt, että tosi monesta pelaajasta, niin mä oon niinku tuolla aika hännillä. Mutta tiedätkö, kun mulla on vähän niinku tää rannekipeä, mulla on joku niinku vihlota lonkkaa ja sitten hikiset kädet ja näin nyt vähän niinku sellainen, että ei oo aivan niinku. Faktahan on se, että kaartaa ihan rata mun mielestä. Siis se on kyllä, se kaartaa. Tää meidän rata on jotenkin tuollainen, että se niinku kaartaa. Mä en tiedä, ei se kyllä muilla kaara. Kyllä vessassa täytyy aina ottaa asuvideo tai kuva, joskus peili, eikö näin oo? Sitten mentiin Tuomarlaan illalliselle ja päätettiin, että nyt otetaan oikein 3 ruokalajin menut. Hieno taideteos tulee. Lapsilla oli lastenlistalta kuhaa ja kanaa ja tikkuperunoita. Tässä on muikummatia paahdetulla saaristolaisleivällä ja sitten suppilopahverokeittoa. Kummatkin oli todella hyviä. Sitten oli pihviä ja ankkakonfiit. Meillä oli paria eri menua pöydässä. Sitten oli tämmönen omena-keikauskakku jälkkäriksi. Sitten vanhemmat pääsikin menuehtoon pariin. Mummi jäi huoneeseen valvomaan lasten unta. Juotiin parit drinksut ja sitten käytiin vähän tanssimassakin, oli niin hyvää musiikkia, että pakkohan sitä oli mennä. Haikea lähtöpäivä. Nyt on huone aika lailla niin kuin laitettu säppiin, kaikki saatu pakattua, toivottavasti ettei mitään unohdu. Oli aivan siis supermahtava viikonloppu, siis ihan täydellistä. Tää on niin ihana paikka ja voin lämpimästi suositella, niin me käydään vielä aamupalalla ja jos me ehditään, niin vielä nopeat pikkupulahdukset lasten kanssa ja sitten autolla kohti Tamperetta. Me pakattiin autoon kaikki tavarat, käytiin tsekkaamassa ulos huone ja nyt me mennään vielä kylpylään nyt lähtöpäivänä. Se on hyvä vinkki kaikille perheille, kannattaa tehdä niin, että pakata auto ja kaikki valmiiksi ja tsekata pihalle ja sitten ehtii kylpeä vielä rauhassa. Ei tarvitse miettiä, että pitäisi lähteä sieltä kylpylästä heti sillä kello 12 lyömällä. No niin, nyt on kylpyt kylvetty ja nyt päästään sitten lähtemään. On 1000 kerran kyllä sormet rusina. Vielä lähtökahvit ja jäätelöt. Tämä on meillä tällainen perinne, että aina sitten lähtöpäivänä otetaan vielä jätskit tästä ja sitten vielä lapset saa hetki aikaa pelailla tuolla ja käydä leikkipaikalla. Ja sitten loppuu tämä meidän kylpylä viikonloppu. Kiitos. Kiitos seurasta. Kiitos kun katsoit. Hei hei rakas kylpylä.